Hei, käydään läpi itsensä johtamisen suppiloa. Oletko kuullut tällaisesta suppilosta aiemmin? Tämä havainnollistaa aika hyvin se, että minkälaista meidän toiminta on arjessa. Meillä on olemassa tiettyjä opittuja malleja, joiden pohjalta me toimimme. Siellä taustalla on tietenkin meidän temperamentti, joka vaihtelee hyvin paljon, mutta myös se, että millaiseksi me koemme itsemme, millaiseksi olemme rakentuneet. Myöskin se, miten olemme oppineet säätelemään omia tunteitamme, pystymmekö niitä säilömään ja mitä siitä säilömistä sitten seuraa. Eli opittuja malleja on hyvin paljon, mitä me ollaan nähty lapsuudessa, nuoruudessa, perhe-elämässä, ehkä työelämässäkin ja olemme havainneet ne hyödyllisiksi ja hyviksi. Siitä seuraa sitten päivittäin erilaisia valintoja, päätöksiä, mitä me teemme eri asioissa. Siellä taustalla vaikuttaa meidän itsetuntokysymykset, selviytymiskeinot, millä keinoilla me olemme selviytyneet aikaisemmin esimerkiksi haasteellisista tilanteista, ongelmista, mitkä tietyt keinot on toimineet ja tuottaneet sitten toivotun tuloksen, niin ne ovat niitä, joiden kautta on aiemmin selviydytty. Oma persoonallisuus, minkälainen se on, se vaikuttaa hyvin paljon siihen, minkälaisia valintoja sitten tehdään. Eli näitä tapahtuu ihan päivittäin, täysin tiedostamatta, automatisoituna toimintana, näkyy silmän räpäyksessä, teemme valintojen perusteella toiminta-asioita ja sitten näistähän seuraa se, että minkälaiseksi jonkun asian tulos muodostuu. Eli voidaan puhua siitä henkilökohtaisesta tuloksen tekemisestä päivittäin, tunneittain, minuuteittain. Ja tämä prosessi on erittäin nopea. Jos ei tätä ole miettinyt mitenkään, niin sitten käytännössä voi olla niin, että ihmettelee vaan, että miten tässä nyt näin kävi. Koska ne mallit ja valinnat, toiminta siellä vaikuttaa ja niitähän ei erityisesti kukaan sitten meille kerro, jos ei palautetta tule ja itse emme pysähdy niitä miettimään, niin jäämme sitten vaan ihmettelemään, että voi toki olla niin, että tulos on hyvä ja silloin tämä prosessi on hyvällä pohjalla. Miksi toiset ihmiset menestyvät, toiset eivät. Hyvin paljon riippuu tästä suppilon toiminnasta. Se, mitä tässä pitäisi tapahtua, on tällainen sisäinen dialogi. Ja jotta sinä pääset kehittymään nyt tämän suppilosi toiminnassa, niin lähde käymään sisäistä dialogia, eli havainnoi omaa toimintaasi, mieti valintoja, pohdi opittuja malleja, mitä sinulla on, reflektoi, peilaa toimintaasi ja koita rakentaa parempaa itsetuntemusta, niin silloin sinä pääset tänne suppilon sisälle, perehdyt siihen ja voit sitten muuttaa tarvittaessa, jos tarve vaatii ja pääset parempiin tuloksiin.